Tervehdys! Mä olen Mika Jokela, Vana-Eliinan keittiömestari. Tervetuloa mukaani makujen maailmaan. Opitz One on viini, jonka Willy Opitz teki Bill Clintonille jälkiruokan viiniksi. Siitä lähti ura nousemaan. Tänään valmistetaan mango brûlée seuraavaksi. Tänään tehdään mango brûlétä. Tää on ihan perus crème brûlée massa, mutta osa maidosta korvataan mangomehulla tai mangopyreellä. Mä aion valmistaa sen päälle pienen salaatin, mihin tulee poisonmarjaa, kiiviä ja ananasta, ja se marinoidaan. Aloitetaan kiivistä. Mä leikkaan sen yleensä näin, molemmat päät pois. Ja kiivi sopii muun muassa mangoon muutenkin sen takia, että sieltä tulee selkeästi pientä happosuutta tohon noin. Ja jatketaan. Sama juttu ananaksella, kuutioksi vaan. Ja mä laitan tähän vähän sokeria, vaikka tää onkin aika makea, mutta sen verran, että toi ananaksen oma happamuus taipuu. Poisonmarja on kiva marja, mutta mä tykkään leikata sen puoliksi sen takia, että se on vähän turhan isokokoinen. Suoraan heittää suuhun. Sokeria tarpeeksi, niin että se peittää koko tän. Ja sitten vaan naputellaan pois ylimääräiset. Ja tässä kohtaa mä käännän yleensä vähän sitä syrjälleen, niin silloin kun sokerit lähtee palaamaan, niin se ylimääräinen osa lähtee liukuun alaspäin. Tarkoitus on saada tähän sellainen kova sokeripinta. No niin, nyt meillä on toi brûlée tosi hyvän näköisenä. Se ei ainakaan. Sen pinta on napakka. Ja lähdetään rakentamaan siihen tulosta viivaa. Mango brûlée ja eksoottinen hedelmäsalaatti.